No niin, hyvää iltapäivää. Mukava, että tupa on täynnä. Mä olen Antti Kurvinen, 28-vuotias lakimies Kauhavalta. Siviilityönäni työskentelen tuolla Seinäjoella. Asianajo maailmassa. Siellä on pari vuotta hoitanut erilaisia PK-yritysten ja yksityishenkilöiden lakiasioita. Kauhavan kaupunginvaltuuston varapuheenjohtaja, Etelä-Pohjanmaan liiton maakuntahallituksen jäsen ja EP:n keskustapiirin varapuheenjohtaja myös olen tällä hetkellä. Mä huomasin heti tänne sisälle tullessa, että Kuortaneella on erittäin valistunut väki tullut tänne koolle, kun muuta ruvettiin heti NATO-kantoja tivaamaan tuossa ovensuussa, mutta sille löytyy ehkä syy, koska tämä vaalit alkaa käydä sillä lailla niin pikkusen varmaan mielen päälle, kun mä näin viimeinen sellaista unta, että Venäjä hyökkäsi Viroon. Ja tuossa ihan aamulla niin kello herätti, mutta tämä ei ollut poliittinen kannanotto. Enkä sano, että on ennen unikaan, ei toivota sillä tavalla. Mä oon toista kertaa ehdolla näissä vaaleissa. Viime kerralla tuli 3500 ääntä ja nyt sitten lähdetään vähintään vaatimattomasti tuplaamaan sitten sitä äänimäärää ja pyrkimään Arkadianmäelle. Mun teemani näissä vaaleissa on luja lakeuden puolustaja. Mitä sillä tarkoitan, mikä mun mielestä on oleellista ensi vaalikaudella. Tärkeintä tietysti on talousasioiden kuntoon saattaminen ja siinä kärjessä kulkee meidän pohjalaiset lakeuden elinkeinot, omistajayrittäjyys, pienyrittäjyys, maatalous, metsätalous ja myös nämä meidän parjatut omat elinkeinomme, turkistarhaus ja turve ja puuenergia energiankäyttömuotoina. Niitä on sitoutunut puolustamaan ja niistä myös avoimesti puhumaan. Mulle on tärkeää, että meillä on hyvät koulutuspaikat täällä Eskarista yliopistoon asti koko Vaasan vaalipiirin alueella. Ja mä haluaisin tuoda koulutusta lähemmäksi työelämää. Me tarvitaan varmasti täällä Kuortaneella ja Uusiokuntien alueellakin sellaista nopeaa muuntokoulutusta. Kun tulee uusia aloja, tulee uusia yrityksiä, täytyy nopeasti saada uudenlaisia osaajia. Lakeuden yhteydet pitää saada kuntoon. Se on hyvä teema täällä, kun ollaan liikenneväylien risteysalueella. Meidän pitää ensi vaalikaudella saada enemmän rahaa nykyisten teitten, nykyisten ratojen kunnossapitoon uusien metropolialueen hankkeiden sijaan. Tämä pitää varmistaa seuraavassa liikennepoliittisessa selonteossa. Mutta mulle on tärkeää myös se, että meillä on tietoliikenneyhteydet niin ikään kunnossa. Meidän lakeuksilla pitää päästä joka kylällä nopeaan nettiyhteyteen, pitää saada kännykät pelaamaan. Se on myös maatiloilla tulevaisuuden edellytys. Maatalouden osalta akuutti tilanne, joka täytyy saada järjestettyä, on tämä Venäjän ja Ukrainan kriisin aiheuttama yllättävä tilanne monelle kotieläintilalle. Olen samaa mieltä kuin valtiovarainministeri Antti Rinne, että kyllä meidän täytyy tarvittaessa vaikka kansallisesta budjetista löytää jotakin kriisitukea tämän akuutin tilanteen korjaamiseksi. Vaikeita talouspäätöksiä joudutaan varmasti ensi vaalikaudella tekemään, mutta itse pidän tärkeänä, että sosiaalinen oikeudenmukaisuus huomioidaan niissä päätöksissä. Erityisesti haluaisin tukea lapsiperheiden tilannetta, matalan kynnyksen tukipalveluita tarvitaan ja omaishoitajien tilannetta pitää parantaa. Kaiken kaikkiaan meillä Etelä-Pohjanmaalla ja Vaasan vaalipiirin alueella tarvitaan nykyistä parempaa yhteistyötä. Me tarvitaan Kuortaneen kannalta yhteistyötä myös Pirkanmaan ja Keski-Suomen puolelle, että meidän alueen edunvalvonta paranee siitä, mitä se on kuluneella vaalikaudella ollut. Mä olen tottunut juristina siihen, että teen aina kaikkeni päämiehen eteen, jelpin asiakkaitani eteenpäin ja mietin, että mikä olisi heidän kannalta paras ratkaisu. Ja näissä vaaleissa mä yritän ja toivon, että saisin seuraavat 4 vuotta olla teidän kaikkien avustajana ja edunvalvojana, ja te olisitte mun päämiehiäni. Mä oon noin 11 vuotta saanut olla mukana tässä keskustalaisessa kansanliikkeen työssä mukana. Ensimmäisen kerran olin puolueväreissä mukana, kun Virrankosken Köpillä oli tällainen nuorisokampanja. Kyösti on rock, vesipulloja jaettiin silloin tuolla kylillä. Tie on kuljettanut eteenpäin kunnallisten tehtäviä ja nuorisopolitiikan kautta ja nyt sitten pyydän teiltä vahvaa valtakirjaa lähteä hoitamaan teidän asioita tuonne Helsingin päähän. Mutta mennään tähän ensimmäiseen sinun kysymykseen, että millä keinoilla saadaan nämä asiat kuntoon. Että kun on ollut tämä Suomi kuntoon -kampanja keskustalla, niin mitkä nämä asiat olisivat? Kuka haluaa aloittaa? No, Antti. No niin, lyhyesti tästä voisi koko iltapäivän puhua, mutta
olen samaa mieltä niin kuin keskustankin talousohjelmassa, että nyt tarvitaan ensi vaalikauden alkuun heti nopeita talouskasvua, kotimaista kulutusta ja kotimaisia investointeja kiihdyttäviä toimia. Tarvitaan tietynlaisia veroratkaisuja ja kyllä meidän pitää esimerkiksi T&K-rahoitusta, tutkimus- ja kehitysmenoja lisätä. Toinen sellainen asia, mikä mun mielestä on tärkeä juttu, on se, että kyllä meidän pitää saada kaikki työvoima liikkeelle, mitä meillä on. Meidän pitää mahdollistaa se, että voi esimerkiksi vajaatyökykyiset lähteä mukaan työmarkkinoille sillä omalla pienellä panoksellaan. Ja sitten kyllä pitää miettiä, että kuinka ensimmäisen työntekijän palkkaamista voisi helpottaa. Työelien alentamista on keskusta esittänyt omassa talousohjelmassaan. Ja itse olisin myös valmis keskustelemaan siitä, että voisiko nuorten työntekijöiden myös sivukuluja alentaa. Ja olisin jopa valmis menemään niinkin pitkälle, että nuoria työttömiä voisi tietyissä erityistilanteissa palkata jopa alle TESin minimipalkkojen. Uusia toimialoja tarvitaan, hyödyntäisin biotaloutta, mikä aikaisemminkin tullut esille, ja kyllä nämä digitalisaation mahdollisuudet pitää myös ottaa käyttöön, uusia toimialoja. Joo, no tuon alkuperäiseen kysymykseen, että se jäi sanomatta, että tietenkin semmoista suhdannepolitiikkaa pitää tehdä, että me tarvitaan leikkauksia, mutta olen samaa mieltä kuin suurin osa kansantaloustieteilijöistä, että nyt ei heti vaalikauden alkuun pidä niitä kovimpia leikkauksia tehdä, sillä muuten tämä lama voi vaan syventyä, että se pitäisi saada ensin talouden pyörät pyörimään ja sitten 7, 18, 19 pyrkiä sitten jaksottamaan niitä leikkauksia. No tuohon Viron veromalliin, että varmaan kaikki keskustalaiset kannattaa sitä, että voittoja voisi taseissa varata yritykset enemmän. Mutta sinänsähän tämä Viron veromalli on johtanut heille siihen esimerkiksi, että kulutusverot on tosi korkeita Virossa. Ja käsittääkseni Elinkeinoelämän keskusliittokaan ei enää aja suoraan Viron veromallia, mutta tällainen voittojen varausjärjestelmä, joka täällä tulikin jo aikaisemmin esiin, niin se on varmasti kannatettava. Joo, itse kannatan maakuntamallia, sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisen tai keskustan mallia, mutta toivon niin kuin Mikkokin, että kuitenkin siinä maakunnallisessa ratkaisussakin niin kolmas sektori, yksityinen sektori pidetään mahdollisena sote-palvelujen tuottajina. Ei saa tavallaan ikään kuin sosialisoida sosiaali- ja terveydenhuoltoa täysin, ja varmasti tällaiset yhteiskunnalliset yrityksetkin sopii tähän kuvioon. Mä kuitenkin toivon, että niin kuin ihan tulevaisuuttakin varten, kun nämä maakunnalliset ratkaisut tulee, me saataisiin Etelä-Pohjanmaalla tätä kähinää Seinäjoki vastaan muu maakunta vähennettyä. Se ei palvele kumpaakaan, ja se on ollut tällä kuluneella vaalikaudella yksi suurimpia syitä, että meidän voimat on hajaantunut, kun me ei olla katteltu ympärillemme, riidelty vaan keskenämme. No niin, kun puheenvuoron pyysin, niin aateveljet ja sisaret ei ollut vielä niin hyvin avannut tätä asiaa, mutta sen voisin kommentoida vielä erittäin hyviä puheenvuoroja. Mä siirtäisin Kelalle omaishoidon tuen maksatuksen ihan tasa-arvo yhdenvertaisuussyistä, että me saataisiin määriteltyä yhdenmukaisesti Suomessa, että minkä tyyppinen kotona tehtävä lähimmäisen hoito on sitä omaishoidon tuen piirissä olevaa toimintaa, ja se olisi samalla lailla joka kunnassa. Tämä on, sen takia mä siirtäisin sen Kelalle. Palveluseteli on sellainen, joka vanhuspalveluissa ja myös omaishoitajien tukemisessa pitää ottaa minusta käyttöön koko Suomessa joka puolella näistä soten hallintoratkaisuista riippumatta. Varmasti vaikea on suoraan korvamerkitä kaikkia liikenteen veroja, mutta tieliikennehän on tällä hetkellä ja autoilu on semmoinen valtion tietynlainen lypsylehmä, että ne verot, mitä kerätään liikenteeltä, ne ei päädy väylien ja varsinkaan teitten kunnossapitoon. Ja siihen pitää mun mielestä pyrkiä, että ne verot, mitä kerätään liikenteeltä, käytettäisiin ensisijaisesti meidän infraan, koska se on meidän kilpailukyvyn edellytys, niin kuin täällä aikaisemmat puhujat toi esille. Meillähän on Yle-veroja ja vastaavia, että jos televisiokanavien verot pitää korvamerkitä, niin kyllä tässä nyt olisi kuitenkin isommasta asiasta kysymys. Mun mielestä se on ihan hyvä ajatus, mitä keskusta on pitänyt yllä, tämä valtion infra-osakeyhtiö, että irrotettaisiin näitä isoja väylähankkeita valtion normaalista budjetista omaksi valtionyhtiöksi, jolloin voisi sitten pitkäjänteisemmin huolettaa niitä hankkeita, vaikkapa valtatie 18 parannuksen tyyppisiä hankkeita, ihan hyvä hanke. Kiitos. No niin, en valittele tilannetta, heitän muutaman ajatuksen, mitä pitäisi tehdä. Ensinnäkin me tarvitaan maatalouden uudistumista jatkossakin, investointeja pitää tukea, tilakoon suurentaminen on ihan ok, mutta pienemmillä tiloilla tulevaisuuden edellytykset, kun erikoistutaan
luomu, lähiruoka, jalostusta tuodaan tiloille. Oikeusturva-asiat, tuottajan oikeusturva on mulle tärkeä asia. Se liittyy tarkastuksiin, se liittyy siihen, että saadaan tuotantorakennukset kotirauhan piiriin, ei vain julkisrauhan. Byrokratiassa on monta oikeusturvanäkökulmaa ja kyllä me tarvitaan EU-vaikuttamista, me tarvitaan vaikuttamisketjua maakunnasta eduskunnan kautta Brysseliin siinä, että saadaan turvattua viljelijöiden lomitus ja saadaan turvattua viljelijöiden eläkkeet. Ne tulee olemaan seuraavalla vaalikaudella tapetilla ja siinä tarvitaan työtä. Kiitos.